Mutta puolisoka enemmän. Ja mitä? Mulla on semmoinen. Milloin sitten? Tää itse asiassa nyt Priimu, että tuttu aina Nikolainen on se. Et se on kaunis jättä juttu. Hiljaisuus on myöntämisen merkki. Missä laulaa? Pitää aina paljon. Mihin se menee? Mihin se menee? Mitä on niin 3 vuotta? Ei kuullut seitsi. Ei tullut liikaa. Ei, kyllä tuotti. Kyllä tuotti. Elikkä nyt mä sanotaan. Ja minä olen jättinsä. Call HCA Focus Consultants to speak with our licensed nurse 24/7. Eilen on lähtee siellä. Siis sulla ei mitään kontrollia. No eihän sulla ole mitään Se on vaan niin, että sä toivot parasta. Mä en voi käsitellä, miksi sä haluat tähän yllätä. Eihän se on kyllä yllätä. Joo, koska se oli niin kaavaa tapahtuvaa. Antaa kyllä nopeaa tekee. Mitä näkyy tehdä? Mä olin kyllä kuitenkin parastista. Eilen hyvänä ei. Nyt oikeastaan kyllä. Mä menin kouluun. Johtaja, Anna mennä. N, Y, T, nyt. Eikä. Ei. Se lähti ihan niin lähelle. Nyt ei ole niin jälkeen. Hyvä suoritusmarkku. Mä oon turvallinen. Ja sitä on